Teokset Dummenfield 1 ja 2 perustuvat Hans Hansen Liljenskjöldin vesivärityöhön, joka kuvaa Norjan Finnmarkissa sijaitsevaa Doomen-tunturia, saameksi Duomme. Liljenskjöldin teos on 1600-luvulta, jolloin Finnmarkissa riehuneissa noitavainoissa teloitettiin yli 90 ihmistä, aikana, jolloin koko alueella eli vain noin 3000 asukasta. Kristitty yhteiskunta uskoi, että noitavuorena pidetyltä Doomenilta löytyisi sisäänkäynti helvettiin. Muualtakin Euroopasta tutut noitavuoriuskomukset saivat lisävoimaa Doomenia ympäröivän seudun maineesta ultimat huulena, maailman viimeisenä rajana. Vuonna 2018 seurasin Liljenskjöldin jalanjälkiä ja kiipäsin Doomenille. Helvetin porttia ei löytynyt, vaan tunturilla sijainnut oviaukko osoittautui umpikujaksi. Pari neliömetrin kokoinen, kivistä muurattu koppi on nähtävästi kuulunut saksalaisten sodan aikaisiin rakennelmiin. Jäämeren rannalla sijaitseva loivapiirteinen Doomen ei näytä E75 valtatieltä käsin erityisen dramaattiselta. Mereltä katsottuna lienee toisin, sillä Doomenin itärinne on äkkijyrkkä. Kiivetessäni ystäväni kanssa Doomenille en tiennyt tätä. Oli sumua ja näkyvyys oli huono. Näin vain maan loppuvan kesken ja kuulin meren kohinan valkoisen seinämän takaa. Yritin askel kerrallaan katsoa, mitä valkoisuuden takana on. Kun ilma kirkastui, huomasin seisovani jyrkänteen reunalla.